nyt lähtee matotkin. Elikkä harkitkaa, mä haluan, että nämä menee piloille millään. Osaa editoida. Leikata. Hirveetä hässäkkää. Vähän rauhoitutaan jo tässä ruoan jälkeen. Kaikilla on omia pikku askareita. Onko täällä joku, joka haluaisi repiä siitä? Onko joku, joka haluaisi repiä? Onko joku? Apua, mun videot menee. Joo niin, kuinka monta siihen tulee? Joo. Olisiko tulla kerran moren? No niin. Ja itse ilmassa tuut kattoo, että mitä mä täällä teen. Tuutko sä kattoo? Vai sä käyt kaverinkin? Kukas sieltä tulee harjoittamaan? Hei poika. Hei poika, aha, just. Olisiko joku rättis? Vetää tuohon, tässä kova. Katsokaa noin kiska. Kumpi voittaa? Hyvin kiskottu. In the fire academy in 1987, I was talking about Wes. He burned over his eyebrows birthday. Larry tried to eat the fire. His favorite song, Don't Fear the Reaper, Blue Oyster Cult. You agree if I came at once, I think I'm the woman. You're beautiful. Just gets me every time. You're beautiful. It is that. It is that. The thing you like most about me is probably my love animals. All of them. I'd say my sweet sensitive eyes, like that of a kitten. Hei! Niin sä oot matkalla. This little fish down in the swimming pool. Hyvä. Hyvä. Dove in, check them out. Worked on them. Mitä meni? Jos hakee sen. Larry stayed with me all that night. Yksi se nukkuu. Get out. When my wife died. You knew it was coming, bro. What we have is beyond friendship. He's the best man. I love him. Joo, väsyttää sua jo. Väsyttää, pitäis leikkiä. Olis mukana. Pidät sä siitä? No sinä oot aina tulossa jokaista. Sinäkö oot aina tulossa? Se on väsynyt se yksi. Se on väsynyt se yksi. You know why? Kukas tonne nukahti poikaisi? No hei, hei, kuka siihen tuli? Moikka! Ja sinä kanssa, sinä oot aina. Kukas siellä ryöstelee? Hei, mitä? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Onks vähän hassu? Kuka syö mun paitaa? Älä syö paitaa. Hei, hei, hei. Ei syödä paitaa. Kukas, minkäs sä löysit se? No joo. No hei, mitä sulle kuuluu? Moi! No niin, tukko sä sykkää? Joo, no niin. Joo. No niin. No niin. Onhan siitä kiinni. Älä syö mun paitaa, älä. Otetaan joku muu lelu. Täältä joku tämä. Mistä sä tulit? Aha. Would you say that there's a fair amount of passion in your religion? Absolutely. More passion than that is. How wonderful. Now, if you'd be so kind, I'd like you to kiss me
kestää jo ikuisuutta. Kas sieltä tulee? Kuka tuolla nukkuu? Onko se poika? Noi karvaset jalat ei oo sit mun. No, älä nyt, toi näkyy tässä. Kuka nukkuu? Onko se poika tuolla? No niin, oiskohan tää porukka nyt saatu niin pitkälle videolle? Paniikki. Hei, älä nyt hölmöä, nyt tommosia mä en haluaisi nähdä. Nyt näkyy varmaan Tommikin tossa vähän. Yritin laittaa, ei tommosia just ei kehtaa laittaa.